Hei ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Huawein kanssa, joten heitä saatte kiittää tästä vähän erikoispitkästä pelivideosta, jonka te tuutte tämän yhteistyökohan jälkeen näkeen. Jos te tosiaan olette käynyt seuraamaan Instagramissa, niin te vähän tiedätte jo mistä on kyse, mutta me käydään tosiaan kurkkaamassa vähän Huawein App Galleryyn, joka on siis Huawein oma sovelluskauppa näiden muiden sovelluskauppojen rinnalla. Pidemmittä puheitta otetaan luuri käteen ja käydään vähän kurkkaamaan, minkälainen se App Gallery oikeasti on. Mulla on tosiaan käytössä Huawein P30 Lite, joka on tosiaan toiminnettu tätä videoa varten, mutta Huawein App Gallery on saatavilla kuitenkin kaikilla muillakin Android-puhelimilla. Mutta niin kuin osasitte odottaa, niin kyseessä on siis ihan normaali sovelluskauppa, josta löytyy erilaisia sovelluksia ja pelejä. Mutta ennen kuin mennään kattoon, mitä sovelluksia täältä löytyy, niin käydään muutama ominaisuus tästä itse App Galleryista läpi, mitä täältä löytyy, mitä ei välttämättä löydy muista sovelluskaupoista. Eli jos me tästä etusivulta, mikä näkyy, klikataan lahjat-osioa, niin tää osio on semmonen vähän erikoisempi, sillä täältä löytyy erilaisia lahjoja ja tämmösiä bonuskoodeja eri sovelluksiin ja eri peleihin, mitä App Galleryssa on tarjolla. Eli jos nyt saatut pelaa vaikka sanotaan vaikka Lords Mobilea, niin täältä löytyy 30€ lahjakortti, tai 30€ edestä taitaa löytyä ominaisuuksia peliin. Ne lahjat, mitä siellä on, niin päivittyy jatkuvasti, eli samat lahjat, mitä ne nyt ehkä näette tässä, niin ei välttämättä löydy sitä enää myöhemmin, mutta sitten myöhemmin voi löytyä jotain uusia lahjoja peleihin tai sovelluksiin, mitä te pelaatte tai käytätte. Toinen hieno ominaisuus, mikä tässä kaupassa on, niin on jatkuvat tämmöiset kampanjat ja kilpailut, josta me yksi nähdään just tässä kaupan yläreunassa. Eli jos me mennään siitä eteenpäin, niin löytyy tämmönen Lucky Magic Cubes-kilpailu. Tässäkin kampanjassa riittää vaan, että lataa erilaisia sovelluksia, mitä täällä alhaalla listataan. Jokaisesta sovelluslatauksesta saa yhden osallistumiskerran tähän kyseiseen kilpailuun. Tässä itse asiassa sai osallistua 3 kertaa. Mä oon yhden kerran jo osallistunut, kun mä testasin tätä. Ja mä itse asiassa kaikki 3 sovellusta latasin jo täältä. Elikkä nyt me voidaan vaan rehellisesti klikata tuosta playtä ja katsoa, mitä täällä tulee. Elikkä tässä voi ilmeisesti voittaa erilaisia tuotepalkintoja ja myös Huawein omia pisteitä, joihin me mennään kohta, mutta ei ihan vielä. Nyt, kyllä nyt jotain voitetaan. Mä voitin aikaisemmin tästä yhden Huawein pisteen, mutta musta tuntuu, että se meni siinä. Näin, nyt tosiaan me ollaan käyty noin lahjat ja kampanja-osio läpi. Seuraava ominaisuus, mikä tästä kaupasta löytyy, on, itse asiassa mä mainittin sen tosiaan just äsken, on Huawei Pointsit. Huawei Pointsit tosiaan on ihan niin kuin rahaa, mutta ne on vaan pistemuodossa, ja niitä voi just ansaita näistä erilaisista kilpailuista ja kampanjoista, mitä App Galleryista löytyy. Se, että mä pystyn demonstroimaan niitä, niin napataan tosta äkkiä joku peli päälle, ja käydään vähän katsoa, miten ne Huawei Pointsit toimii. Näin, nyt me ollaan semmoisessa pelissä kuin Trial Extreme 4. Se, miten Huawei-pisteitä voi käyttää, niin niitä voi käyttää ihan normaalisti esim. Sovelluksen sisäisissä ostoksissa tai ihan sovelluskaupassa App Galleryssä. Elikkä jos me nyt halutaan ostaa tähän peliin vaikka, sanotaan 85 000 pistettä, vaikka kolikkoa, mitä noin ikinä olika, niin me pystytään käyttämään siihen näitä meidän ansaitsemia Huawei-pisteitä ihan normaalisti. Elikkä 1 piste vastaa 1€ ja se pitäisi olla sillä selvä. Näin ikään. Nyt meillä on ostettuna 85 000 uutta kolikkoa. Katsotaan. Ehkä mä ne johonkin voin käyttää. Mut siinä oli tosiaan osa ominaisuuksista, mitä App Galleryista löytyy, joten jos omistat Android-puhelimen, niin kannattaa ehdottomasti käydä latailemassa vähän ansaitsemassa itselleen pisteitä. Sen lisäksi, että niitä ansaitsee, niin tässä videossa, kun kommentoit ihan mitä tahansa tohon alas, niin sulla on mahdollisuus kans voittaa 50€ lahjakortti App Galleryyn, ja niillä saa sit lunastettua samat 50 Huawei Pointsia, mitkä mullakin oli käytössä. Käydään nyt vielä testaamaan sitä Trial Extreme-peliä, mihin me just ostettiin ne 100 000 kolikkoa, ettei ne ihan hukkaamme, että saadaan jotain iloa niistä sitten irti. Nyt kun meillä noita kolikoita on, okei, meillä ei ihan noin paljon kolikoita vielä. Me tehdään se, että me ostetaan tosta vähän parempi pyörä, ja sit meillä on vielä 25 000, me saadaan upgradeattua sitä kerran eteenpäin, ja mitähän me muuta saadaan vielä upgradeattua. Upgradeataan tosta nyt vielä vaikka vähän paremmat renkaat, ja noin. Katsotaan, auttaako se meitä voittaa yhtään sen enempää, elikkä mä oon pari testipeliä tällä pelannut pitkästä aikaa, mutta ei puhuta siitä, miten ne meni. Se ei ollut ehkä mikään maailman paras suoritus, mutta mä toivon, että me saadaan nyt vähän parempaa tulosta näillä, kun me vähän kulutettiin meidän ansaitsemiamme
rahoja noihin pyöriin. Ei mitään, sit vaan onnea matkaa. Katsotaan miten tää lähtee. Mulla ei ole mitään käydä minkälainen tää taso on. Ei, älä osu päähän. Tää on suurin vaikeus tässä on se, että sä et saa kolata ton pelaajan päätä mihinkä. Tai nappia, mitä pystyy painaan. Ei! Niin, tätä mä sanoin. Eli ei kannata lyödä sitä päätä mihinkä. Nyt meidän pitää muistaa vaan se äskeinen kohta, missä me ei, se ei ollut tää. Se on nyt vähän meidän kannoilla. Tossa oli se kohta, missä me mokattiin. Ai. Pitääköhän tähän mennä ihan täysiä. Katsotaan. Joo, se oli ihan hyvä ratkaisu. No ei se aina tiedä, pitääks mennä kaasu pohjassa vai pitääks vähän jarruttaa, ettei käy mitään huonosti, mutta siellä on maali. Kyllä. Joo, ei se sen vaikeampi ollut. Me voitettiin se ihan mennen tulle, vaikka sanotaan nyt, että eka yritys oli vähän heikko, mutta annetaan se mennä. Otetaan nyt vielä yksi peli tähän. Tosta taso 4 ja uusi vastustaja löytyy sieltä. Onkohan tää sama rata? Ei tää ole kyllä sama rata. Oh. Mihin se menee? Mitä mä täällä teen? Aha, selvä. Se sai nyt ikävän aloituskarkumatkan tuolta. Noi, oikastaan vähän. Oho, se oli itse asiassa aika hyvä oikaisu. En mä tajunnut, että siitä pääsee noin hyvin oikaiseen. Joo, otetaan. Tosta, kiitos. Niin lähellä, että me lyötiin äsken pää tossa. Mut ei lyöty, ei. Jaksaa. Ei lähelläkään. Noin, hyvä. Sitten viimeinen hyppy, siellä on maali. Kyllä. Ensimmäisellä yrittämällä voitto, joten tähän on oikein hyvä lopettaa tämä kaupallinen yhteistyöosuus. Mä pistän AppGallery-linkin tosiaan videon kuvaukseen, joten käykää ihmeessä lataan se. Mut ei mitään, sen pidemmittä puhetta mä päästän teidät pelivideon pariin ja nauttikaa. Lennetään! Hello, Sonkaki täällä taas ja oikein paljon tervetuloa uuden Lucky Blockin pariin. Yeah. Tosiaan, viime kerralla mä sain taas vaihteeksi turpiini tässä pelissä, niin koitetaan nyt toisen kerran, josko se voitto sieltä tulisi. Niin, voisi sitä testailla, jos tälleen tänään kävisi. Jep. Tosiaan, meillä on puolet ja puolet vanhoja lakiblokkeja ja sitten näitä uusia Omega-lakiblokkeja, mitä me käytettiin viime kerralla. Ja ei mitään, valitte puoles, mä menen tälle puolelle, niin sulle jääs toinen puoli. Joo, lähtee tälle ristiin juokseen heti. Joo, mä menen tänne vähän turvallisempaan mestaan, missä mulla on vähän vettä, jos mä sytyn liekkeihin. Niin. Alright, eli taktinen aloitus. Onnea matkaan ja paras voittakoon. Kiitos. Katso, heti tulee hyvä. Ei tuu mitään huonoa, pelkkää hyvää tulee, aha. Paljonhan toi tekisi damakea. Täysin enchantattu arrovi, mut siinä on sharpit ja kaikki muut. Joo. Alkoiko hyvin? Kyllä tästä. Ei mitään. Se oli vaan yksi blokki. Joo. Jos mä juoksen sinne, mä tuon tän yhden Ghost Riderin sinne, niin Älä nyt. Ei tarvi. Mä en tarvi. Kiitos tästä tarvi. Tää rehellisesti lentää tää mobi. Joo. Joo. Kiitos tästä ystävällisestä tarjouksesta, mutta en ole tästä tarvitse. Mä etin uutta paikkaa. Mä en pysty olentamaan vielä. Mä kuolen sille muuta. Metsiä vaan kato ensin nää tämmöset huonot blokit, nää normiblokit ja sit vasta vähän parempi. Joo, mulle ei tullut yhtään mitään hyvää yhdestäkään vielä. Joo, näin se menee. No, hei, saakohan tältä noin itemit? Jos toi tiputtais ton, mikä tuolla on kädessä, niin se ois. Mä en jaksais juosta. Okay. Ei, tää on peruskulta-omenoita. Ai, mä luulin, että tosta sais Notch Applen, mutta ei saanutkaan. Mulla on ainoa hyvä blokki, mitä mä oon tähän mennessä saanut, on timanttimiekka ja that's it! Huh. Joo. Mitä? Joo, vitsi terve. Sait sä jätti zombin sinne vai minkä? En saanut. Mä sain sanotaanko, että mä sain tämmösen ihan ok itemin. Joo, just. Joo, tommonen ihan kiva itemi, että Oi,
Antaaks toi jo? No niin, just joo. Tosi hyödyllinen. Aha, ups. Salama. Sori. Tarvitsää lampaita, tauluja. jos voisit vaihtaa johonkin semmosiin niinku järkevämpiin itemeihin. En mä varmaan tällä hetkellä ainakaan. Katsellaan vähän myöhemmin, jos on tarvetta. Joo. Ole jotain. Ihan vielä ei tarvitse. Sillä villagerilla ei ole yhtään mitään. Nyt mulla on pupuja. Siis et oo tosissas. Mulla on eläinfarmi rehellisesti täällä tällä hetkellä. Joo. No niin, nyt rehellisesti jotain hyvää. Jotain, millä mä... pyyntöihin on vastattu. Nice. Kyllä. Alright. Mitä hätää? Nyt on vähän kääntynyt tää mun tuuri, mutta tää ei vieläkään lupaa mitään ihan kauhean hyviä itemeitä. Itseasiassa tosta vois olla apuakin. Tosta vois... Nyt vaan pitää katsoa, ettei käy niinku viime kerralla tolla, kun se vähän meni viimeksi. Huonosti. Onks ideaa, mitä Mystery Potion tekee? Mä en muista. Mullakin oli toi joskus, mä en muista mitä se tekee. Jos se aiheuttaa hyvää, niin mä heitän se itselleni, mutta jos se on huonoa, niin tota... Niin, se on vähän 50-50. Älä nyt jaksa nyt tää samas paine. Ei! Joo. Mutta joo, on ehkä huonoimmat lootit, mitä on niinku hetkeen tullut. Miksi mä sain just enchantin? Speed 2, mistä mä sen sain? Mullekin tuli. Mä avasin näköjään blogi. Aha, hetkinen, no, mitäs niin. Mä avasin resistansenkin nyt. Alright. Saanko mäkin ne? Joo, hyvä. Joiks! Sitten. Please. Mä veikkaan, että tää voisi olla parempi, jos me tähän pistetään vähän. Miksi mä sain tämän asian vasta nyt? Enemmän. Mä niin toivon, että sä et saa mitään OP-miekkaa sieltä niin kuin viime kerralla, koska... Sanotaan, että se sun viimeisin OP-miekkas Mulla ei ollut paljon chanceja sitä vastaan. No joo, se voi olla, että se oli vähän semmonen. No niin, tää on maksimi, okei. Okay. Mä veikkaan, että mä käytän ton Mystery Potion itteeni ja toivon, että siitä tulee hyviä efektejä, koska jos ei, niin tota... Onneksi mulla on maita. Sillä pärjää. Mä testaan yhden jutun tässä. Joo, ei mikään kiire. Mä valmistelen täällä mun hiomattomia taistelupläänejä, millä mä voitan sut. Joo, tää ei ollut niin hyvä juttu tää yksi, mitä mä luulin. En mä tiedä, voiko tässä enää valmiimpi olla. Joo, just joo. Lähes nyt menee. Ennen kuin aloitetaan, niin koska mä haluan aloittaa tätä fightia tappamalla itteeni, niin mä heitän tämän potionin näköjalkoihin. Niin... Testiksi. Yes, mun olisi kannattanut heittää tää sulle. Onneksi oli okay. Maito. Onneksi oli maito. Tuli kaikki weakness ja blindnessit, niin Aha. Joo, no niin. Se oli huono. No onneksi sulla oli maito. Joo. Oota ihan sekka. Mä oon ihan just valmis. Mun pitää hakea mennä toinen maito vielä. Just in case. Joo, ei mitään hättää. Ei mitään hättää. Joo, I'm ready to go. Niin, no niin, ei muuta kuin... Mä pistän tosta potionin päälle ja kultaisen omenan päälle ja... Noni, here ai, we vitsi. Go. Onko mulla? Kultainen omena! Ei! Mulla ei saleo. Mitä? Ei mitään. Et sä tarvis sen... Onks sulla joku invisible potion? Mä en meinaa nää sua missään. Sori, mä oon vasta tulos. Kuinka pitkälle sä lähit? Ei mä kauas. Tässä mä oon tulos. Joo. Täältä mä juoksen. Noni, täällä mä oon. Hei, kato, mullakin on koira. Hei, älä mun ups. Koira ammu. Ups, väärä hälytys. Sait sä infinity... Ei, sulla ei oo infinity povia. Oho. Ei oo infinity povi. Mut. Yes. Ai! Yes! Yes! Ei, se osu muuhunkin sillä. Ota sinä siitä. Ei, mun nää oli hyviä potioneita, mitä sä just heitit. Oliko? Oli. Ehkä. Oi, nyt mä kuolen. Eikä ollut. Ei mun mielestä. Ei varmaan ollut hyviä potioneita. Ai. En mä edes kai yritänyt kattoa, mitä mulla. Mä en näe mitään. Joo, ei mitään. Ei, onks sulla toi OP-miakka? Ei, mulla on tässä vaan lak... Mitä? Millä sä teet noi damaget puhu? Millä sä lyöt mua, herra? Oh. Paljon sulla on HP-ta, mulla on vielä täyden. On mullakin tässä aika paljon. Ei mitään hätää. Joo, noin. Ei vitsi, sulla on hullut armorit kyllä. No mulla on yhtä hullut armorit kuin sulla. No älä nyt selitä. Joo. Sulla on hullummat. Kato sitä nuolisadetta. Ei! Kerrankin tässä käy niin, että mä voitan sut. Koska yleensä kun mä oon kuvannut itselleni, niin me tiedetään mihin se on päätynyt. Kato, mulla oli tommonen. Onko siinä jotain? Juhuhuhu, mikä tää on?
What? Siis... Otetaan muutama sydämen anteeksi, lisää. Anteeksi, siis miten mä voitin sut? Mulla ei ollut mitään omenoita, mitä käyttää. Sulla oli omenoita kaikki, ei mulla ollut mitään omenoita. Joo, no, mulla on kaikki regeneration ja strength ja niin. Resist. Mulla, ei katso, mulla oli vaan toi pelkki piti mua henkis jonkun aikaa, kun sä löit mut. Mieti, ei toikaan ikuisesti. Juu, tähän kun olisi ollut vielä joku tuota potionit päälle, niin ei olisi ollut mitään saumaa tuota voittaa. Ei mitään saumaa. Jep, just tuota joku hero potion tohon ja jep. Joo. Tämmönen. On. Siis kato, mä sain toka vikasta blogista, mä sain tän. Ja mua harmitti. Oliks tää taas tää? Ei, jep. Mä harmitti. Tokavika blokki. Mä sanoin, jaahas. Mut joo, ei mitään. Ei, oli oikein makoiset pelit. Tämmönen voitto maistuu aina. Ei mitään. Minä kiitän peleistä ja me palaillaan sit taas toisen pelin parissa joskus. Näin yes. Se on moro. Moro. Yeah. Hello, sankokki täältä taas ja... Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan Glyffin kanssa pelaamassa vähän Bed Warsia ja... Kyllä. Mä en luota tähän yhtään. Mulla ei ole mitään tärkeää. Et luota mihin? Minun vaan peliin. Mä en luota itteeni. Itteeni? Joo, no ei. Me ollaan varmaan molemmat semihuoneja tässä, mutta katsotaan miten käy. Meidän kannattaa olla varovaisia, koska mä veikkaan, että täällä on vihaisia pelaajia, jotka haluat tulla riuhumaan. Niin tuossa heti esimerkiksi löytyy kolmeen. Onks sulla bovi? Mulla ei oo bovia. Ai, mua pelottaa tää. Mä itseasiassa peitän tän äkkiä. Oot valmiina, kun toi hyppää tuolta. Niin... Joo. Tää itse näyttää aika huono, meidän on pakko saada toi. Ai, se tippu. Huh. Yes. Ei niinku yhtään luottoa tähän mun pelaamiseen. Sieltä tulee sit lisää poppoa äkkiä. Joo. Ai. Joo. On varovainen. Se. Joo. Ei se saa, Tää siis tässä vähän joutuu miettimään, tää on tosi paha tää, niin kauan kun niillä on toi oma silta tuossa, niin tää on vähän huono meille, koska mä heitän sulle resurssit. Ota tosta. Mä blokkailen näitä sillä väli. Joo, blokkailen sillä väli. Mä ostan tällaiset, mitkä nää on nää, shares. Näin. Joo. Niin näille pystyy ilmeisesti tuhoamaan noiden siltaa. Joo, mä tuun tässä Tuli taas. Joo. Ja sit seuraavaa. Peitit sä muuten, jos sä peitit tuon sängyn. Joo. Yes. Mä koitan mennä tonne tuhoamaan tätä näiden... Joo, on varovainen, niin sieltä tulee yksi. Ai. Miksi mä voin hyppää? Aha. Mä en muistanut yhtään, kuin kuumottavaa tää on, kun Hajota se, Aha! Okei. Okay. Ei, meidän sängy jaa. Tuli tohon. Ai, älä! Tiputtiks sä sutki? Joo. Lähetään meneen tältä, otetaan uusi. Nää yhdet menee sitten tänne. Ei, meille tullaan jo kylkeä. Nyt te tullaan riehumaan tänne. Right. Jos sä koet vähän aikaa suojella, niin mä astan kultaisen. Ei, täällä on jo pelaaja. Se on sinä, ei mitään. Joo, se oli mielenkiintoinen totemus. Noin, mä sain tän yhden. Missä sä kulta? Kulta ingotti! Where are you? Tänne sieltä. Ei se on siellä meidän... Se tuo... Mistä se pääsi? Mitä? Okei. Okay. Mä tiputin se. Mä rehellisesti tiputin se. Okei. Okay. Okei, okay, se tämän... en ehkä tiputtanut sitä, mutta... Okei, okay, eli ei muuta kuin loppuun takas. Ei, älä. Me ei olla vielä kuollut. Me pärjätään tässä kyllä. Ei, mä hyppäsin jo. Miks? Et sä hyppää vapaaehtoisesti! Hyppään! Nopeasti ostettu. Joo, mä itseasiassa ostan villaa, mä menen tohon seuraavalle saarekkeelle ja vähän vastaan, että... Ai mulle ei enää rahaa right, tohon. Siitä, noin. Stone Swordi. Näin, mä ajattelin, onks... Ai! Miks mä vihaan tätä peliä? Ei mitään! Mä respawnaan ihan just, mutta mä hyppäsin meidän rautoja villojen kanssa alas. No niin. Sehän meni Tämä meni putkeen. Tää on ihan 4 holdingia tuohon maahan, niin voit niitä käyttää. Mä tein siis punaiset jätti sänkyissä täysin vartioimatta. Mitä ihmettä? Hyvä, että sä sait sen. Okay. Mä katselen nyt, ettei tuolta yllätetä meitä. Mä otan tuossa äkkiä kivimiekka. Ei kun itseasiassa, mä otan rautamiekan jo varmuuden vuoksi. Nyt mä saan lisää villaa. Mä olen hyvin yllättynyt tästä, että kukaan ei vartion tuota punaista sänkyä. Mutta hei, parempi meille. Mä sain tuhottua sen näin semi-helposti, niin niitä on hyvä. Ja sä itseasiassa pystyt farmaan sieltäkin niiden resursseja. Mä pystyn joo. Itseasiassa joo, hyvä pointti. Jos sä farmaat sieltä niitä resursseja, niin mä otan täältä niitä talteen, niin me saadaan tuplasti nopeampaa vähän tavaraa itsellemme. Mut osit silleen suht valmiina. Joo.
pitää näitten, koska jos mä täältä pääsee joku läpi, niin Mä kuolin. Siinä meidän basein oikealla puolella on se villasilta, niin kannattaa sitä tarkkailla. Mä teen täällä timanteilla. Mitä varten ne siis on? Niillä saa muistakin, se oli se toinen kauppias siinä vieressä, sen ihan väärin muista. Team upgrades, totta. Hyvä, kun sanoit. Joo. Okei, oho! Täällä on tällä punaisella tiimillä, niin täällä on yksi tyyppi, jolla on tällainen Enchanted Diamond Sword. Niin ne se on farmannut sit vähän enemmän jo. Joo, se on vähän ongelmalla mennä kuolemaan tuonne. Joo. Mutta meidän pitäisi varmaan meidän molempien pitäisi mennä tuonne riehumaan, että me saadaan toi hoidettu. Mä itse asiassa käyn täällä, mä upgradean kans vähän meidän itemeitä. Paitsi okay, että tähän ei spavnaa. Mua siis pelottaa tää siltä, koska tää on, niin mä tein niin, niin helppokulkuisen sillan molempaan suuntaan. Että Joo. Jos toi hoksaa toi pelaaja tuolla, että kun helposti tänne pääsee, niin... Mut meillä on tossa ihan ok suojattu, mut mä otan tossa pari työkalua. Mä käyn tuhon ton seuraavan mestan sängy. Se tulee täältä. Ei, kun näillä on vielä sänkykato. Mä mietin, että koska toi punainenhan ei puolusta enää tukikohtaansa. Itse asiassa sitä se just tekee. Miksi? Tai silleen, se ei silloin... Se ei puolusta sänkyään, mutta se kämpii tuolla. Tai silleen, että se vaan on siellä. Okei, no itse asiassa ootas. Mä tuun takas tähän. Mä upgradean taas meidän asettavia tossa. Sharpness, noin. Nyt meillä on sharpness ykkösen vielä näissä. Loistavaa. Mä en näe sitä tuo saarella. Se on varmaan siellä baseinsa siellä sisällä, siellä mihin spawnaa noita resursseja. Voidaan mennä yhdessä sinne. Ootko valmis? Mä oon täällä ja mä oon sillalla. Okei, mä otan paremman miekan. Mä tuun sinne sun kanssa. Mennään yhdessä päälle, koska jos yksitellen juoksee, niin se on rip. Hei, se on tossa. Näissä. Se on tossa missä? Emeraldi, missä spawnaa. Tai toi tuossa. Joo, vai onko timantti? Se on siinä. Se on tuolla. Mä käyn äkkiä sen basissa. Mutta se menee eteenpäin. Niin pitäisikö nyt käydä sillä välin tuhoon toi vihreitten sänky? Koska ehkä me ei lähdetä jahtaan tota yhtä. Ei, ehkä kannata jahdata. Mä vaan siis pelottaa tää, että toivottavasti se ei vaan pääs tonne niin meidän basiin ton sillan kautta. Mutta... Joo, en mä usko, että se tulee, kun se meni tosta eteenpäin. Mä menen kattoon, onks nää yhdet täällä tukikohdassa, niin... Joo. Mä saan tuhottua niitten sängyn toivon mukaan. Permanent Iron Armor. Nyt on ihan kunnon armorikin täällä käytössä. Joo, yes. Mä saan tuhottua tän sängyn. Yes, mä sain tuhottua näitten sängyn. Loistavaa. Mahtavaa. Mä katon, mikä tiimi? Vihreä tiimi, alright. Ai! Miten mä en osu? Mä oon ihan suuri tippukse. Nice! Okei, nyt on jotenkin... Mä en tiedä mikä mulla on, mut siis mä en osu edes miekalla noihin pelaajiin. What? Okay. Miten mä tuhosin itse sängyn? Mistä toi spavnas? Eli niillä ei oo sänkyä vai on sänkyä? Ei oo sänkyä. Niin hyppäsitkö sä vapaaehtoisesti? Mä tipuisin. Mä tipun tonne alas, siinä mulla meni joku 60 rautaa. Nice. Mutta siis, joo, mä en tiedä mistä toi tuli. Koska siis, mä tuhosin sen sängy ja mä tiputin sen. Niin, mä en ymmärrä mistä se tuli tuohon. Tää yksi hyökkää kohta meidän, mä oon valmiina puolustaan. Okay. Lähde menee. Nyt pitäis vihreän olla eliminated. Yes. Millä sänky vielä? Siis eiks mä tuhonnut sitä sänkyä? No ei, selkeesti. Sehän tossa oikealla näkyy. Siis... Mä siis väittäisin, että mä tuhosin sen. Siis... No peli ei ole samaa mieltä. Joo, tässä nyt on jotain ihmeellisempää. Että huijareiksi väitetään. Joo, kiitos. Jatka vielä pari. Silleen montaa HP:ta. Yes. Mä itse asiassa hyökkään sen beissiin. Ai, se hyppäsi itse. Noniin. Nyt mä hajotan sen sängy. Joo, mä tuun perässä. Yes. Nyt se on tuhottu. Siis mitähän mä tein silloin viimeksi? Ihan pelaaja vihreä hyppäsi tonne alas. Joo, no niin. Se meni putkeen. Mut okay, joo, se menee ihan mun piikkiin toi äskenen, mut mä en tiedä mitä siinä on käynyt. Joo. No niin. Nyt me ollaan vähän paremmissa asemissa kuin silloin alussa. Onks meillä paljon emeraldeja sinne spawnannut jo? Yksi. Nice. Mullakin on yksi inventorissa. Ei vissi kovin nopeeta halua spawnata. Mä katsot, mitä tälle saa tällaisella emeraldeilla. Ketkä täällä siis vielä on? Sininen, keltainen, aqua ja valkoinen. Sille yllättävän monta tiimiä vielä. Yep. Vähän tekisi mieli käydä tuossa, niin kuin tuolla keskialueella, katselemaan. No, mä oon täällä keskialueella. Sä oot? Ota kaikki emeraldit, mitä sieltä saat mahdollisesti lähteä. Joo, mä toivon, että mä en näe harhoja täällä, että täällä ei ole ketään. Täällä on Diamond Armorilla yksi jätkä. Okei.
Mut se taitaa pelätä muakin, niin tota, tää on ihan win-win situation. Joo, hei, mä tosiaan 6 emeraldia, niin osta itelles noi timanttiarmorit, niin mäkin ostan itelleni. Ai niin, totta. Riehumaan tota. Hei, täällä tulee pelaaja täällä. Missä suuntaan? Täällä ylhäällä. Ai, se kerkes väistyy ennen kuin mä heitin Bovilasta. Tota, pitäisikö meidän lähteä päälle? Hei, ammu Bovilasta. Joo. En mä osu Bovilla mihinkään. En mäkään näköjään osu siihen. Mä melkein sanon, että osu lähisen, lähetä... Ai, harmi, että se ei tippu. Joo, lähetä riehumaan tänne. Joo. Ootas nyt, kun mä hypin eka sun perään, niin tota... Joo, mä yksin tänne keskelle. Mä väitän, että suurin tota vihollinen meillä tällä hetkellä on se, että mä meinaan hypätä koko ajan alas täältä, mut... Koitetaan nyt pärjätä hetki hengissä. Pitäisikö meidän käydä haastamaan valkosta? Käydään haastamaan tää tyyppi täällä. Joo. Nice, hyvä. Nipolas, joo, mennään tänne päälle. Mä käytän TNT:tä ihan just. Mä menen tähän ylös. Mä dipunan tästä TNT:tä. Joo. Noi. Oi, varo. Yes. Ai. Joo, niin hyvä. Niillä on joku mikä se on protection. Varo, sieltä tulee lisää. Yes. Oi, mä tiedän, että tätä ei saisi spämmätä, mutta mä en nyt yhtään. Miten nää spawnailee? Varo TNT. Mulle, yes. Mä hajotan sänkyhajotettu. Yes, hyvä. Auta, mulla on pari HP. Yes, mä saan sen. Yes, hyvä. Toi oli kyllä. Oi, mulle ei jäänyt paljon HP:ta. Mä tarvitsen regenia jostain. Oho. Mä en säikähtää. Hei, niillä oli 2 emeraldia ja 1 timantti tuolla. Missä mä saan tota potions? Invisibility. Eikö se myy sitä tyyppi siinä? Myy jump boostia, nope. Tota, mä ostan itselleni diamond pickaxe. Onko sulla yhtään emeraldia? 12. Monta haluaa. Diamond swordi. Ei, mulla oli itsellä tarpeeksi näköjään. Ei, mä ostin iron swordin uusiksi. Ai. Osta itselleni timanttimiekka tuolla. Joo, mä heitän ton vex. Ja näin. Diamond. Mutta teidän oli ihan hyvä varsinkin tässä. Oli. Siis se on ihan sika hyvä noihin tota. Okei. Okay. Meneekö tää muuten TNT automaattisesti alas, kun sen laittaa? Aa, ne on molemmat jo beississä, mut... Pidä sniikki pohjas. Joo. Ne ei oo vielä nähnyt ne... Nyt tulee pihalle. Joo, tuut sä mun perässä. Joo, ei, mä odotan, että toi menee. Mä ammun sen alas. En saanut kumpaakaan alas. Tulee... Ei! Sori. Ai. Mä jätin siihen TNT:tä ihan sikana. Okei, mä nimittäin nipuin alas. Jes, mä sain molemmat. Mut mä en pysty tota... Toi oli toi puu vähän yllätti, koska ei toi pikkaksi nyt siinä hirveesti auta. Jep. Teen niin, että mä enderpearlaan vex täältä, koska mä en pärjää noit vastaan. Mutta tota... Mut mä saan bovitettua näitä, että nää ei pääse tuleen tosta tota meidän siltaa pitkin, mikä me tehtiin. Joo. Toi vähän... Jep. Meidän ois pitänyt... Saatko sä obsidian ja mitenkäs siihen meidän sängyn ympärillä? Ei mulla emeraldeja sitä varten. Joo, totta. Se on vähän hankala. Joo, tuu sit tota tänne vihreitten beissille. Mä meinaan pikkuhiljaa hiivin täältä keltaisten beissille, koska keltaiset nyt tosiaan jo fightaa sen toisen tiimin kanssa, niin mä pääsen ehkä sniikkaan täältä. Mä nyt otan vähän riskiä. Mä luotan, että ne ei oo nähnyt meitä. Mä blokkaan itteni, että ne ei näe. Pitäis olla varmaan onnilla kaikilla... No niin, nyt meidän sänky lähti. Okei, okay. All best will be destroyed in 5 minutes. Okei, okay, tässä on tämmönen rajoitus, että näin ihan niinku mahdottoman kauan kuitenkaan pitäis kestää. Joo, näkee toi... Oota, älä mene, mä oon tässä takana. Mä oon tässä, että älä vie frushaa. Wow! Okei, okay, tota... Joo, ei älä... Päälle, ai, ei, oota. Mä en oo vielä valmis koskaan. Ei, takana! Ai, kiitos. Ei, mä tipuin. Mä sain sen. Okei, mä tipuin, mä spekteittaan sua. Ai niin, sulle ei oo sänkyä, totta. Älä jätä mua. Ne sänky tuottiin. Lähe vaan sinne päälle, juokse päälle riehumaan. Siis mulle ei HP, mä en viitti mennä vielä. Okay. Koska noi nyt tuhoo tuolta. Mä teen tästä pikkuhiljaa reittiä tonne. Itseasiassa sä pystyt spektaa. Sano, jos noi lähtee tulee mun kimppuun. Koska mä ostan parit räjähteet tosta, niin tota... Joo. Ne voi helpottaa mua. Intensiivisesti kaikki koittaa riho keskenään. Tää on ainakin tosi kauan kestänyt tää peli. Niin on. Sängyt kohta tuhoutuu. Utility. Fireball. Mä ostan niitä pari. Yhden TNT. Noni. Nyt mulla on hyvät lähtökohdat. Yes. Mut se, että jos mä hyökkään nyt noitten kimppuun...
puun. Au. Ampu sua povilla. Ai. Ai. Tää ei oo yhtään. Tiedätkö, tää mun tärinä tällä hetkellä kädessä, kun tätä ei oo pelannu. Joo. Sanotaanko näin, että tää näyttää vähän pahalle, et... Meillä... Se lähti tuonne, se lähti tuonne, se lähti. Ei! Sinun! Ei! Nipunur! Ei! Toi oli... Mä en nähny sitä! Miksi siinä oli tommonen? Ei, toi oli farssi. No joo. Voidaanko me lopettaa tää? Mä en kestä tää minipeli. Ehkä me lopetan. Tää oli ihan hauska. Hauska matsi, mutta ehkä tähän on hyvä lopettaa tää video. Toivottavasti piditte hei meidän pelailusta, Bedwars-pelailusta. Tää oli ihan hauska, hassu ja hauska ja tälleen. Ei, mulle ei ole mitään lisättävää tähän peliin. Tää oli aivan hirveä. Jees, joten eiköhän lopeta tähän ja nähdään taas sit seuraavalla kerralla, joten se on meidän puolesta moro! Moi. Ai.